Terve vaan. Ekim kaivusta. Joo. Tuo pois. Joo. Tässä on tehnyt vähän pienen ulkorakennuksen pohjaa tähän, niin tähän laitellut. Tässä on nyt multa tämmöstä soraa seosta nyt aika paljon vielä tällä hetkellä, mutta tähän tulloo soraa pintaan. No, paljon on nyt kuvannutkaan tätä hommaa tästä, kun tässä on ollut pieniä apureita paljon, niin en oo niitä halunnut jättää videolle pyörimään. Tämä konehomma semmoista, että on meillä noita tuvan pieniä miehiä, niin se kiinnostaa aika voimakkaasti. Aika voimakkaasti kuule kiinnostaa se, että kun laittaa vehket käyntiin, niin sitä ollaan koppi jo kappuumassa sitten siinä vaiheessa. Joo, tähän ulkorakennusten pohja ja nousuu vielä vähän tästä me sorastelen tämän ja kaapeli ura tullut ja kaapeli ura ja kaapeliurrot saa siihen laittua vähän sen tuonne menemään. Noin ikkäste ja tuolla takana oli kassa, piti työntää vähän tuonne maks. Tai saapa olla melkein tossa, me siirtelee sitten kun me saa sen kaapelin siihen, niin se on noita puita tuossa, niin niitä on ollut tuossa pinolla, me vähän otin auki pinnoa. Alkaa olemaan vähän semmoista jo tuo puutavarata. Se alkaa olemaan ehtoo puolella, mutta tuossa ulkonuotiossa se pallaa vielä niin, että pirtin lämmitykseen tuosta ei oo enää. Pirtin lämmityksiä tuosta ei ennen oo, vaikka vähän viistellään tuohon vähän viistellään noin. Tuo vähän etukumaan sattunut, kun ei meinaa nähdä aina tuohon juureksi, että mitä siinä tapahtuu. Pelkästään tuosta tuohon meillä on missä kauhan kärki on nyt, siinä on tuossa etupuolella semmonen tappi. Siinä on tommonen puhelintoloppa, mikä pitää tätä maata vähän niinku läjällä. Niin siinä on semmonen.
semmonen tuo ihan tasalla kyllä tämä. Joo. Tämä pinna minä ajoin sille, että tämä on nytten, niin äsken katsoin vatupassilla. Se on melkein viivojen. Pikkasen se menee toiselta lajalta vielä vähän yli, mutta se alkaa olemaan, että se alkaa kohta olemaan viivojen välissä. Että se on tietenkin tälle koneelle niin aika monen suovutus. Vatupassin hommat, että tehdään niin tiukkaa tassoa. Ja tämäpä ei ole vielä lopullinen pinta, kun tähän tullut tuo soran pintaan ruvetaan ajamaan tähän vähän materiaalia. Semmonen hunnu tien tuohon semmosen pari 3 senttiä varmaan vain nousuu tuosta. Sitten siihen tullut harkolla jäätään ja harkkoilla jäätään ja semmonen ja otetaan vielä tuosta. On nyt mennä jo kolmella rattalla. Nousuu tuo pylly ylös, kun vetää tuonne täyteen puomiin tuo. Täyteen puomiin, niin rupeaa takakin tuu mielellään tänne kulmalle, kun kaivetaan. Ollaan tässä eturenkaan käytännössä linjalla. Niin se on hänestä hauska homma sitä kaivuista, että silloin on mukava nostella kinttuja aina. Kintun nostelu on mukava touhu siinä vaiheessa. Itse kun meillä on rungot tuohon äsken, semmosen sahanunne. No ei ne periaatteessa siinä haittaa minun yhtä. Niin. Tämmönen pikku läjäys en tiedä pyörikö tämä video, tuliko mittakuvaa nää monitorikin, niin tuohon minun piti vettä tuosta vähän tasaa noin. Tuosta vettä kanssa. Siistitään vähän noita jälkiä. Kun siinä on ressun kappale, se pitääkin ottaa puolustusta. Me katsoin ensin, että siinä on maat, nuo mennään hävitykseen. Mulla on tuossa yksi kasa jo niitä. Kasaa noita ressuja. Vanhoja ressuja on tuossa ollut puite suojana. Mennöivät ajan mittaan. Aika huonoksi mennöivät. Pitäisikö me tuolta joo, siihen se tassautuu niin. Joo, siihen me ruvetaan nyt soran mättöön. 0-8
Nollasta kassiin myös siihen ruvetaan laittelemaan. Nollasta kassiin. Sitten kun mä en oo... Mä haluun vaan viiä tuota konetta tuonne alamäkkeen ihan vallan koko ajan. Tää olisi aika monen hommas pitänyt käydä tekemään niinku lapiopelinä. Tää kone on kyllä aikaa, vaikka tämä on vanha. Niin. Tuossa kerran se harkkoja on tuossa ressualla. Aika tätä koneetta tämä homma. Jätähän tuohon paremmin pikku kahvitauko. Tuossa on aamusta asti jo painettu se on kello 11 näköjään. Tässä on monta tuntia tehty, joka siistä, ysistä ennen jo otettiin. Vähän kaasua tuolta vähän pois. Tuo kun laittaa tuolleen, niin ei karkoa ainakaan. Semmonen pieni läjäys. Ja ottaa hydraulikat pois tuolta ja kaasu pienelle sammuksi. Joo, kamera voi sammuttua vaikka tuolta. Noin, ei tuo paista tuo kamera koko ajan. Ei mitään. Kiitos kun katsoit. Jos saksot kahtoa, niin äkki lähtee kahville ja syömään. Sitten ruvetaan soran mättöön. Se on moro.